rikolliset kiinni. Asuvan suomalaiskalan henki on ollut herkässä tänä keväänä ja monet tietävät jo miksi. Vähäsateinen syksy kuivatti ihmisiltä kaivot ja laski järvien vedenpintat normaalia alemmaksi. Lisäksi järvet jäätyivät kuukautta tavallista aikaisemmin ja vähät vedet jäivät turhan lämpimiksi. Kaikki tämä on syönyt pienistä järvistä kalojen tarvitseman hapen. Mutta miten tästä eteenpäin? Tervetuloa Prisman studioon. Tuossa kevään kuluessa nämä kaikki ohjeet siitä, mitä näille kaloille tulisi oikeastaan tehdä, olivat, en mä nyt sano sekavia, mutta hieman epämääräisiä. Mitä neuvot, jos katsojalla on järvessään valtava määrä kalaa, mitä sille pitää tehdä? No, jos se kala on kuollut ja sitä on oikein paljon siellä rannassa ja se on asutuskeskuksen lähellä ja muutenkin paljon asutusta, niin kyllä se kannattaisi silloin se kalamassa siitä poistaa tavalla, mikä on sitten mahdollista, joko keräämällä sitä erinäköisillä lapioilla ja palikoilla tai imuautolla viedä sitä pois. Mutta periaatteessa sinne jää kyllä niin valtava määrä kalaa sinne järveen, joka ei tule näkyviin ja joka on kuolleena siellä, että siinä mielessä sen järven puhdistamisesta ei varsinaisesti voi olla kysymys. Eli käytännössä kun esimerkiksi mökkiläinen on talikolla tai verkolla tai millä keinolla saanutkin valtavan määrän kalaa siihen pihalle, mitä sille pitää tehdä? Kuinka niistä kaloista pääsee eroon? No, jos on kotikomposti ja se kalamäärä ei ole kovin iso, niin sitä voi yrittää sitä kotikompostia myös, mutta yleensä ne on niin pieniä, että käytännössä kannattaa kyllä kaivaa semmoinen metrin syvä kuoppa, laittaa ne kalat sinne ja panna sammutettua kalkkia päälle ja maata päälle, niin sillä tavalla niistä pääsee eroon. Ja ottaa huomioon sen sitten, ettei kaivoa ole lähettyvillä, pyytää maanomistajalta luvan, jos ei ole omalla maalla, niin sillä tavalla niistä nyt käytännössä on kuitenkin eroon päästy. Ja viimeisen 2 viikon kokemukset osoittaa, että näin on monessa paikassa toimittukin ja tällä erää vielä ei mitään ongelmia ole raportoitu. Mitä seurauksia nyt ensi kesää silmällä pitäen tällä oikein on, että siellä on tosiaan valtava määrä mätänevää kalaa järven pohjassa? No, tämä ongelmahan nyt on koskenut ennen muuta pieniä järviä. Ja ne pienet järvet Suomessa on noin 10 hehtaaria ja siitä ylöspäin on myös. Ja tämmöisiä järviä on Suomessa 15 000 kappaletta, tämmöisiä pieniä järviä. Ja nyt tämä kalakuolema on nyt meidän rekistereiden mukaan kohdannut noin 400 järveä, joista on tullut ilmoitus. Joo. Ja nyt voi arvata, että ilmoituksia on tullut noin 10%, niin siellä on sitten huomattava määrä semmoisia, mistä ei tule ilmoitusta ja jolla tämä tilanne jää unholaan tai sitä ei tule koskaan niin kuin ilmi. Mutta nyt voi ajatella, että jos pienessä järvessä kalat kuolee, niin monessa tapauksessa järven vesi on sitten kirkastunut ja se näyttää niin kuin näennäisesti paranevan sen vedenlaatu niin kuin lyhyellä tähtäyksellä, mutta sitten se jälleen kolonisoituu uudella pienemmällä särkikalakannalla ja se sitten vie kyseistä järveä rehevöitymisen kannalta epäedulliseen suuntaan, eli tilanne rehevöityy. Miksi näin oikein käy? Siis valtavan kalakuoleman jälkeen näyttäisi siltä, että järvi voisi paremmin. No, se on semmoinen lyhytaikainen shokki, joka näkyy siinä, että kun kalat ei ole syömässä noita vesikirppuja, ja vesikirput taas syö tätä sinilevää ja muuta levää, mikä sinne ilmestyy. Ja kun kalat ei syö näitä kirppuja, niin kirppuilla on parempi tilanne lisääntyä, jolle ne syö ne levät pois siitä ja vesi näyttää kirkastuvan ja kirkastuukin. Kunnes sitten ensi kesänä tai seuraavana kesänä tilanne on juuri päinvastoin. Niin se saattaa, ja tätähän me nyt mielellään seurataan, että kun meillä on nyt nämä 400 tapausta, mistä on tullut ilmoitus ja monia varmasti ihmiset sitten tarkkailee, että miten siinä käy, niin mielellään haluamme kuulla kokemuksia ja tämä on nyt semmoinen skenaario, että tällä tavalla tulee menemään. Ja sitten noissa tapauksissa, joissa on kalakuolema niin kuin osittainen ja se yleensä vie tätä isompaa petokalakantaa pois siellä, niin siinä myös saattaa käydä niin, että jo hieman epäedullinen kalarakenne, joka on särkikalavaltainen, niin lähtee kasvamaan vielä eteenpäin. Että näitä tilanteita on kokonainen kalakuolema, eli kaikki tai iso osa järvikalakannasta kuolee, tai sitten osittainen. Että tilanteet vaihtelee. 10 hehtaarin järvi on 15 000 kappaletta Suomessa. Eli epäilet, että särkipainotteiset kalansaaliit tulevat lisääntymään? No, ne on nyt lisääntynyt valitettavasti koko 90-luvun ja mehän nyt on lähdetty neuvomaan ihmisiä hoitokalastusmielessä
ylitiheiden särkikalakantojen harventamiseen. Ja monessa tapauksessa on käynyt niin, että kalakuolema on ensiksi tullut ja ihmiset on siitä sitten lähteneet järven hoitotoimiin, koska se kalakuolema sitten tapahtuu vähän ajan päästä uudestaan, jos ei kalakannan rakennetta saada kasvamaan oikeaan suuntaan. Eli periaatteessa kalakuolema voisi olla ihan hyvä järven hoitotoimenpide, ellei siinä kävisi niin, että sieltä kuolisi vain kaikki isot petokalat pois. Kyllä, kalakuolema on ollut lähtökohta monen järven kunnostamiselle, mutta nyt on vain kyse siinä, että yleensä luonnossa kun kala kuolee, niin se uuden kalakannan syntyminen järveen on sattumanvarasta. Ja jos kalakuolemat on kovin tiheitä ja useasti tapahtuvia, niin suurikokoista kalakantaa, joka on mielekäs kalastajan kannalta, niin sitähän ei pääse kehittymään, koska hyvän pyyntikoon kuha vie 5-7 vuotta ja hauki kanssa useamman vuoden kasvaakseen tällaiseksi, Aivan. joka on se, mitä sieltä tavoitellaan. Aivan. Kuinka tavallinen mökkikalastaja voi saada tietoa siitä, että millainen kalarakenne itse asiassa hänen järvessään on? Hän ei voi sukeltaa sinne ja katsoa, että mitä siellä oikein liikkuu. Niin, että vaikka on hyvinkin tiheä kalakanta, niin se ei kyllä päälle päin näy. Ja sitten tavanomaisesti ihmiset pyydystää valikoivilla pyydyksillä, kun ne nyt haluaa kuitenkin napata paremmat kalat sieltä pannuun. Ja silloin jää niin kuin kontakti näihin heikompiin kaloihin tekemättä, jolloin jää arvotukseksi, että kuinka paljon ja kuinka heikkolaatuista kalakantaa järvessä oikeasti ottaen on. Eli se hiipii tämä vahinko siellä pikkuhiljaa, huolimatta siitä, että ihmiset aktiivisestikin kalastaa, joka tarkoittaa silloin sitä, että kannattaisi tehdä sellaisella semmoisella koeverkolla niin kuin katsaus siihen järveen, että mikä se kalakanta on, jolloin siitä saa paremman tuntuman, että missä mennään. Pitäisi kehittää jonkinnäköinen muoti, joka suosii särkikaloja. Niin, se on kyllä, särkeä on syöty ennenkin ja särki on hyvä suolakala, että kyse on nyt siitä, että nämä TV-kokit alkavat kehittämään reseptejä sille, että ihmiset innostuu myös kiiskien käyttöön. Kiiski oli keisarillinen herkkuruoka Pietarin hovissa tsaarin aikaa. Särki oli hyvä suolakala ja kyllä ne monet suomalaiset kalat on erittäin hienoja, kun niitä vaan oppii laittamaan ja kehittämään. Tässä on nyt erinomainen tilaisuus kertoa joku hyvä särki- tai kiiskiresepti. No, särki suolattuna on hyvä, että se ei kommervenkkejä tarvitse, että kyllä se sitten hyväksi tulee näin. Kun se suolaa niin, ettei sitten sairastu, kun sitä syö. Hyvä, mainiota. Katsotaan tässä välissä pieni tarina siitä, mitä järvelle on tapahtunut, kun sieltä on tapettu kaikki kalat. Koko kevään velloneeseen kalakuolemakeskusteluun on tuonut väriä Harri Helminen. Talviset ilmastukset ovat hänen mukaansa turhia ja jopa vahingollisia. Hänen mielestään kalakuolemat kuuluvat järven normaaliin elämään ja voivat olla sen oma puhdistautumiskeino. Meillä on tässä täältä Rymättylä Kurovajärvestä vuosin 95-96 talvella oli täydellinen happikato, ihan nyt vastaava kuin on monissa järvissä ympäri Suomen maata. Ja kalat kuoli kaikki, mutta seuraava kesä oli vedenlaadultaan paras aikoihin. Eli silloin isokokoinen eläinplankton runsastui, koska kaloja ei ollut. Ja sitä myöten levätuotanto jäi tosi alhaiseksi. Eli ne kalakuolemat ei yksiselitteisesti ole vahinko tai haitta. Ovatko surullisen näköiset kuolleet hauet sittenkin hyvä uutinen järvelle? Onko tämä vain yhden tutkijan kärjistynyt mielipide? No se kalojen kuolemisen, onko se ok tai ei, niin se on tietysti riippuvainen näkökohdasta, että jos verrataan biomanipulaatiossa halutaan kaloja pois, niin silloinhan tämä ikään kuin on luonnon tekemää kalojen poistoa järvestä ja voidaan sanoa, että sehän on hyvä asia, mutta taas kun tiedetään, että se kalojen kuoleminen liittyy
hapettomuuteen ja järven rehevyyteen ja siihen liittyviin muihin ongelmiin, niin silloin tietysti on merkki siitä, että kaikki ei ole ok. Biomanipulaatio on avainsana Rymättylässä Turun lähellä toteutetussa koejärjestelyssä. Tutkimushankkeessa on tavoitteena parantaa järven tilaa tuhoamalla järvestä sen kalat. No, täällä Kirkkojärvellä päädyttiin tämmöiseen alumiinikloriidikemikaalikäsittelyyn. Ja perusteet sillä oli, että todettiin, että muut keinot on riittämättömiä. Ja täällä päädyttiin tämmöiseen myrkyttämiseen suoraan sanoen. Eli alumiinikloriidi sidotaan se pohjasta uudelleen vapautuva fosfori. Ja tähän yhdistettiin vielä sit se, että tällä samalla aineella tapettiin nämä järven kalat. Eli sen tähden myös ennuste tuleviksi vuosiksi on hyvä, koska täällä nyt ei kaloja ole näitä haitallisia kaloja, verenlaadun kannalta haitallisia. Rymättylän Kirkkojärvellä toteutettuja toimenpiteitä ei voi noin vain soveltaa kaikkialla. Kalakuolemat ovat oire, joka kertoo, että järvi ei voi sillä hetkellä hyvin. Jokainen järvi on yksilöllinen ja se pitää tutkia kuin potilas, joka tulee lääkärin vastaanotolle valittamaan vaivojaan. Vasta tämän jälkeen voi järvelle määrätä sille sopivat lääkkeet eli kunnostustoimenpiteet. Joka järvi elää tavallaan omalla laillaan ja siihen vaikuttaa juuri kyseisen järven kohdalla eri lailla eri tekijät, eli eri voimakkuuksilla eri tekijät. Se tilanteen arviointi ja taas sitten myöskin niiden kunnostustoimien tai hoidon toimien suunnittelu, niin se pitää lähteä kyllä siitä, että katsotaan ensin mikä se järvi on ja mikä sitä rasittaa ja kuormittaa ja sitten kohdistaa ne toimenpiteet oikeaan paikkaan. Mutta missään tapauksessa ei samat lääkkeet sovi niin kuin joka sairauteen, niin kuin ei potilaiden hoidossa muutenkaan. Ei aspiriinilla kaikkia korjata. Keinoilmastuksia on monissa paikoissa käytetty lääkkeenä järvien pahoinvointiin. Onko niistä missään olosuhteissa hyötyä? Kyllä niistä apua on, mutta esimerkiksi tänä talvena monissa järvissä aloitettiin näitä ilmastuksia tai hapetuksia vasta helmikuun lopulla maaliskuussa, jolloin itse asiassa monet kalat oli jo kuollut, eli aivan liian myöhään. Se olisi pitänyt aloittaa jo silloin varsin varhain ennen uutta vuotta. Ja toinen seikka, mikä näissä pitäisi huomioida, se, että sen järven koon mukaan mitoitetaan sitten myöskin se toimenpiteen teho. Hyvin monessa tapauksessa niin nämä ilmastukset tai hapetukset on ollut aivan alimitoitettuja, jolloin ei niillä saavuteta sitten sitä tehoa, mitä halutaan. Siinä oli tapaus Kirkkojärvi. Mitä mieltä itse olet tästä Helmisen metodista? No sehän on koeteltua metodiikkaa, kun se on käytännössä tehty ja kyllähän tässä monella tavalla puhuttiin asiaa, että siinä voi olla siinä Kirkkojärven ihan hyvä lähestymistapa ja alkukunnostuksille, mutta kyllä Suomen maassa nyt on monen muunkin näköisiä tapauksia ja niissä on vähän erilainen strategia, jossa pyritään kestävään tulokseen muillakin menetelmillä ja se tarkoittaa sitä, että kun kalastoa on hoidettu, niin kyllä niitä pyritään jossain vaiheessa niin pitää kuitenkin hengissä, jotta esimerkiksi tämmöinen talvi, joka nyt oli poikkeuksellinen, että näin heikkoja vesivuosia on viimeksi mitattu 60 vuotta sitten, jolloin tarkoittaa sitä, että tämmöiset hätäilmastukset oli ihan perusteltuja, kun ajatellaan sitä, mitä järvessä on arvona, jota yritetään pitää yllä tämän ilmastuksen avulla, että hyvä rapukanta, hyvä kuhakanta, hyvä haukikanta, kyllä niiden eteen kannattaa tehdä vähän töitä eikä menettää sitä. Yleisesti ottaen, millaisia erilaisia menetelmiä on järvien hoitoon? Se kuulostaa varsin koomiselta ajatella, niin kuin järveä hoidetaan. Miten sitä tehdään? No semmoinen yleisperiaate maailmassahan on, että kaikkea mitä käytetään, sitähän kannattaa hoitaa. Järviähän käytetään monella tavalla ja se tarkoittaa myös sitä, että käyttöä kompensoivat hoitotoimet ovat kyllä ihan paikallaan. Ja sanotaan nyt se, että
meillähän harjoitetaan valikoivaa kalastusta, joka tarkoittaa rusinoiden nyppimistä pullasta ja se tarkoittaa monessa tapauksessa heikompien tai tämmöisten särkikalavaltaisten kalakantojen kehittymistä, joka tarkoittaa hoitotoimenpiteenä sitten hoitokalastusta, joka kohdentuu näihin särkikaloihin. Ja sitten siinä tapauksessa, että tilanne karkaa jo niin käsistä, että se tilanne oikeasti ottaen menee parempaan suuntaan, kun ne kaikki kalat kerralla kuolee, kun siellä ei oikeasti ottaen ole mitään arvoa, mitä säilyttää, niin sehän on hyvä lähtökohta aloittaa järven kunnostus. Aivan samalla tavalla kuin se kemikalisointi on yksi nopea tapa saada järven vesi vähän parempaan kuntoon, innostaa ihmisiä sitä kautta hoitotoimiin, jotka voi olla sitten monella tavalla kestävämpään lopputulokseen vieviä. Monessa tapauksessa nuo kemikalisoinnit, niiden kestävyys on noin 3 vuotta, 3-5 vuotta, joka tarkoittaa sitä, että käsittely pitää uusia, jos ei mitään rakenteellisia hoitotoimia tehdä, jotta kestävällä pohjalla se järvi lähtee kehittymään edullisempaan suuntaan. Sen käytön kannalta, mitä sillä aiotaan tehdä. Jos siellä mennään hyvää iso kokoista kalaa pyydystää virveleillä ja verkoilla, niin kyllä se kannattaa pitää seinä kunnossa, että ne kalat ehtii kasvaa sen kokoisiksi, että ne on niitä isoja, etteivät kuole sitä ennen. Niin samaan tapaan kuin metsiä hoidetaan erilaisiksi metsiksi, on puun kasvatusmetsää ja samoilumetsää ja ties mitä metsiä, niin samaan tapaan tietysti täytyy varmaan ajatella, että mihin käyttöön järveä käytetään. Nimenomaan käytön kannalta, ja kyllähän kun mainitsit nämä metsät, niin nämä metsäpalothan on yksi osa luonnollista metsien kiertokulkua, ja kyllä niitä ihminen yrittää torjua niissä paikoissa, missä se palo ei nyt kuitenkaan ole se, mitä halutaan, suhteutettuna siihen, mitä siellä metsässä jo on, ja onko se metsä asutuskeskusten lähellä, ja mitä kaikkea siinä nyt arvoja onkaan, joita tuli sitten tuhoisi. Vaikka se nyt luonnollinen osa sitä niin sanottua luonnon isoa kiertokulkua metsissä olisikin. Kyllä. Kemikaalithan on kauhean kätevä tapa hoitaa järveä. Kopterista vai kuinka niitä pudotetaan sinne ja asia paranee? Onko ne vähän niin kuin lääkkeitä, joita pudotetaan sitten lampeen? No sanotaan niin, että kyllähän niitä on käytetty ja eikä niitä kopterista tarvitse pudottaa, kyllä ne vaan levittää jäälle, niin sitten ne kätevästi valuu sitten sinne järjen sulattua, niin järveen alkavat vaikuttaa. Mutta ne on semmoisia hyviä niin kuin startteja, niin että asiat lähtee käyntiin, koska on se mukava nähdä nopeasti tuloksia, mutta jos se jää siihen, niin se on kyllä kuin buranaa, että jos pääkipu johtuu jostain perussyystä, niin buranaa on vaan lääkettä, ja niin on ne kemikaalitkin järven kannalta. Käsittääkseni Atlantin toisella puolella Yhdysvalloissa harrastetaan huomattavasti rajumpaa järvenhoitoa. Siellä käytetään huomattavasti enemmän erilaisia kemikaaleja. No sanotaan nyt, että vesikasveja torjutaan kemikaaleilla ja kyllä minä nyt ajattelen, että suomalaisen järvenhoitokulttuuriin kuuluu viikatte ja niittäminen ja tämän tyyppiset menetelmät kuin se, että vesikasveja torjutaan kasvintorjuntakemikaaleilla. Olet selvästi luonnonmenetelmien kannalla. Kannatat särkien syöntiä ja viikatteen käyttöä järvenhoidossa. Kyllä, minä olen luomumiehiä järvenhoidon ja kunnostuksen osalta, mutta kyllä nykytekniikan kaikkia keinoja kannattaa käyttää, että asiassa pääsee kohtuullisiin tuloksiin, kohtuullisiin ponnistuksiin, joista kemikaalilisäykset ovat yksi muoto. Kukin järvi on tapaus erikseen. Kannattaa lähteä järven tarpeesta ja miettiä, mitä käyttöä sillä on suunnittelemassa ja kehittää pitkäjänteisiä hoito- ja kunnostustoimia ja myös hajakuormitus, joka nyt vaivaa monia järviä, eli siis maa-alueelta valuvat liiat ravinteet. Niiden torjunta on yksi pitkäjänteistä vesiensuojelutyötä vaativaa toimintaa ja se luo edellytykset sitten näihin järvikunnostuksiin, jotka voivat olla sitten kestävällä tavalla tuloksekkaita, jos kokonaisuus ottaa huomioon ja eri tekijät punnitaan ja sitä kautta löydetään taktiikkaa ja strategiaa kyseisen järven hoitamiseksi. Tätä kaikkea nyt pohtimaan. Kiitoksia. Kiitos. Minkälaista on suomalaisen tuotantoeläimen? Joka kulkeutuu valumavesien mukana metsäjärviin. Tällaiseen tulokseen tuli tutkija Petri Porvari, joka tutki väitöskirjaansa varten eteläsuomalaisen avohakkuualueen